Mulla on pitkä historia kylmäsoittamisessa, siis oikein pitkä historia. Siis koko myyntiurani lähti siitä, että mä menin yhteen pieneen konsulttifirmaan duuniin ja mulle sanottiin, että hyvä Jani, mulla on yksi toimeksianto sulle. Meidän tärkeimmät asiakkaat on Talouselämä 500-listalta. Että hanki sieltä myyntikäyntejä ja sitten lähdetään myymään. No niin, minä sitten nuorena poikana otin Talouselämä 500 käteen ja kattelin siitä sitten, että no niin, ykkösenä Nokia. No niin, Nokian keskukseen ja olisiko Jorma Ollila? Ai ei ole. No siitä sitten pudottelin jonnekin 250 ja totesin, että nyt mä sain jonkun kiinni, joka sitten ei halunnut tavata mua. Sitten mä tein sitä työtä paljon. Perustin organisaation 680 asiakasta semmoisen kuin Accessio Finlandin kanssa. Aikanaan tehtiin kylmäsoittoja. Mitattiin sitä, tulkittiin sitä. Se oli loistava liiketoiminta 2006, 2007, 2008, 2009. Boom! Menetään vuotta 2017. Ei ole mitään mittaria, jolla sä voisit todistaa, että kylmäsoittaminen, joka tarkoittaa sitä, että sä otat randomina jonkun Excel-lista jostakin Fonectalta asiakastiedosta, vaikka se olisi kuinka hyvin valmisteltu, ja sä alkaisit paukuttaa sitä listaa läpi, että se toimisi, että se olisi millään valtakunnan niin kuin tekemisellä kannattavaa. Johtuen siitä, että se on manuaalinen työvaihe maailmassa, jossa ihmisten tavoitettavuus on vaikeampaa, ja se maailmassa, jossa me itse valitaan, me itse tilataan meidän televisio-ohjelmat, eikö niin, me kuunnellaan meidän radio-ohjelmat silloin, kun meitä huvitaan. Me katsotaan kokonainen tuotantokausi viikonlopussa tai yhtenä päivänä, eikö niin, maataan sohvalla ja katsotaan 10 jaksoa Game of Thronesia ja sitten ollaan ihan sokerihumalassa, kun on vedetty tosi paljon karkkia. Mutta tämä on se maailma, missä me eletään. Ei ole mitään syytä olettaa, että maailma, joka perustuu siihen häirintään, että mä saan jonkun ihmisen kiinni ja sitten mä ehdotan jotain tapaamista toimisena tänä päivänä. Me voidaan tästä vääntää peistä ja käydä vaikka kuinka paljon keskustelua, mutta sä tuut häviämään aina. Miksi? Jos sä oot sitä mieltä siis, että cold calling kannattaa. Siksi, että sä et pysty vääntämään sitä ihmistyötä samalla pieteetillä kannattavaksi, kun tämän päivän automatiikka pystyy. Kato, automatiikka nappaa kiinni kaiken huomion paikoissa ja tilanteissa, ajoissa, johon sulle ei myyjänä ole pääsyä. Ja silloin se pystyy skaalaamaan, siihen tulee niin hirveä vipu, että jos sä teet esimerkiksi soittotyötä 8–8 tuntia, niin sä et pärjää koneelle, joka toimii väsymättä ilman sairaslomia 3, 6, 5 päivää vuodessa, 12 kuukautta riippumatta kellona, jos se nappaa kiinni 6.50 lauantai-aamuna, 9.30 sunnuntai-iltana ja se tuottaa liidejä. Parhaimmillaan silloin, kun me tehtiin sitä telemarkkinointia, me päästiin jonkin 3–4 tuhanteen liidiin vuositasolla. Nyt me pyöritettiin 24 000 2016, niin se vipuvaikutus on niin paljon suurempi. Eli jos sä mietit tällä hetkellä, että teidän organisaatiossa on tämmöinen kylmäsoittamisen prosessi, niin se on luultavasti vanha, se ei toimi, se on rikki, ja sen tulokset suhteessa siihen aikaan ja rahaan, mitä sä laitat, on pienet. Eli nyt mä suosittelisin sitä, että koska tässä maailmassa sä et pysty menemään samalla intensiteetillä asiakkaiden luokse, niin mitä jos sä kääntäisit sen laivan sillä tavalla, että ne asiakkaat rupeis tulee sun luokse? Ja sä olisit niin merkityksellinen sille porukalle, että ne rupeis varaa sun kalenterista aikaa, koska he haluaa tavata just sut. Mietipäs sitä vähän aikaa. Nähdään ensi jaksossa.